So give some kisses. Bye-bye. Say bye-bye, Tito. Bye-bye. Tito. Bye-bye. Tito. Ito po ang old post office po ng Sydney, Australia, guys. Po ay matatagpuan po sa may Kiama. Malapit po doon sa may Blue Holes. No niin, Lumi. Mitä sinä oikein touhuat? Nee. No kun me mentäis sisälle kohta. Esi on kantanut jo kaikki kauppatavarat sisään. Sinä olet vaan täällä nyt touhunut sen kanssa nyt aika pitkä aikaa. Jee, sait wow, sait sen paikalle. No niin, toinen puoli vielä. Nyt se on vähän väärinpäin sun kädessä. Sinun pitää kääntää se toisinpäin. Ei se silleen mene, hei. Käännä toisinpäin se koko juttu sun kädessä. Kyllä tuo itse opittava. Minä en kyllä sinulle pysty näyttämään sitä, miten se toimii. No niin. Wow. Hyvä. No, yeah.
so brave. Yeah, so brave. Wow. Oh, wow. So brave, Lumi. Kati. Yeah, you stand too. Could you put it back there in the bowl? Yeah, put it back there. All done. Doing such a good job. And then you're gonna watch this baby is crying. Is that Archie? You're doing so good. Almost done. This is the super sticky part. I know, darling. Can I see? Good job. Almost done. Almost done. Almost done. Yeah? Gone. Oh, gone. Where did it go, Mimi? Where is it? Is it in here? Say bye. Bye-bye. No more. Oh, gone. It's okay. It's okay. Almost done. Do you want a Band-Aid? We put a Band-Aid on it? And it feel better? Yeah? And then you can ride on your bike. Yeah? Yeah, we ride on the bike after? Yeah? We ride on the bike? Then you can have a shower. Have a shower? Yeah? Be nice and clean. Where's the shower? Is it in there? Yeah? Did Mummy have a shower? Is it in there? What you doing, Lumi? Lumi,
Come. It's close. Tässä on nyt juostu varmaan 15 minuuttia näitä ankkojen perässä. Kvak, kvak! Kvak, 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 kvak! Ehkä se on vähän säikähtänyt sinua. Se ei uskalla jää sinua moikkaamaan. Se on silleen, että pitää etäisyys. Mennään varovasti, siinä on vähän alamäkkeä. Oho. Ja vähän kävelee, siinä on vähän muunkinlaisia lintuja, tommosia mustia, millä on tommoset punaiset nokat. Tää on tässä meidän kottooni, tähän ajetaan niinku 3 minuuttia, tai voi kävellä 10-15 minuuttia menee kävellä. Ei mennä enää sinne Lumi, se on liian lähellä vettä. Hei, tule. Ei voi mennä sinne enää. Kato, siellä on ankkoja niissä. Ei niin. Olen pahoillani Lumi, mutta sinä et ihan vielä osaa uija, kato. Otetaan pieni hengähdystauko nyt, Jouko. Oot sinä ensin sylissä. Sitten tässä on sitten tämmösiä, näitä valkoisia, tämmösiä kutsutaan, kun aina monesti löytyy näitä roskapönttöjä ääreltä. Niitä kutsutaan bin chicken. Elikkä pönttökana. Joo. Täällä on muuten hyvin yleistä tuommoinen näskyy roskapöntön vieressä vasemmalla puolella tuommoinen hopeinen hässäkkä. Niin täällä on niinku tommosia grillauspaikkoja. Tyyliin $2 laittaa $2, niin puoli tuntia se antaa kaasua sieltä ja näin edespäin. Semmonen vähän niinku hot plate, eli semmonen ihan vaan semmonen lautanen tavallaan, missä sitä voi grillailla. Täällä porukka tulee grillailemaan sitä vaikka perheiden kanssa ja muuta, mutta mä luulen, että tämä vesihässäkkä tässä on tehnyt sen, että täällä ei ole niin paljon lintuja, että porukka ei varmasti kiinnosta hirveästi tulla tähän grillailemaan. Että se ehkä puhtaampiakin paikkoja. Tässä vähän zoomia tosta. Tuolla itsessä. Tässä on ihan mustia joutsenia myös tuolla. Se on tuolla. Siellä on ihan mustia joutsenia. Mutta paljon on lintuja. Okei. Mä päästän sinut sylistä pois ja sieltä vähän käppästä. Noniin. Tässä on vaan tämmönen, mikä tulee tänne veden äärelle, tämmönen pieni majahässäkki. Varovasti Lumi. Bye. Se varmaan lähtee sinua karkuun, sitä pelottaa ehkä mä luulen. Ei mennä sinne, sinut tiputus. Ei Lumi, ei.